Kato, Vähän näin. Leenan käsi on niin ansioitunut, näetkö? Esa es pan Joo, näin. pentanizar, se le pone Näin. arriba. Y recordar que los moldes tienen que estar con mantequilla. Näin. Sitten, y luego. Soitti, että se tulee maanantaina. Joo. Kattoo. Sitten teemme tähän tällaisia jälkiä, jos Se mete saamme un sen poquito. tehtyä. Para que se meta un poquito. Ei ole pan. välttämätöntä. Pitäisikö uuni laittaa jo päälle? Joo. Me voitais laittaa se ensin tuohon pikkuuniin, hei. Mersu, eso pequeña oven is very hot. Ei oo. Poquito. Joo, se voi laittaa. Onko se hotti? On. Ei paljon. Laitetaan toinen siihen siksi aikaa. Ok, luego se le pone más, creo que le va a Kun poner molemmat sitten arriba laitatte pedacitos de mantequilla. Yhtä Y sitä aikaa. laita così vielä voita, va él. Joo, voita. Pedazos de mantequilla. Patota. Vamos a ver. Eihän tässä nyt hyvänen aika Y minkään esta es la turhan päällä olla. Kato. Mersu vielä katsoo. Tässä ei olla kuule turhan päällä, Mersu. pedazos Se grandes. pitää olla Al gusto. laatikko kunnollista, jos laatikon tekee. Tiene que estar bien los poco grandes Kato. de mantequilla. Así es suficiente. Y al otro molde también. Y se mete al horno y se pone el horno a 150 gramos. No, 150 de fuerte. Ahora voy a ponerlo.